Älä huomata, murrus niin. Se on tota... sunnuntaipäivä. No ja... sillä mennään. Ollut pakkas yö taas. Ainakin tuon Normkon mukaan. Mä oon katsellut tuosta... että näin ikään, näin ikään. Että silleen. Miksi mä mälisin tänään tehdä? En tiedä vielä itsekään. Jotain. Mutta en tiedä vielä mitä. Joo. Mutta palataan viitoitte iäreen ja ollaan nätisti. Ja pidetään toisessa me huolella. Hei, arkokki alkaa paistamaan tuolta. Jes, positiivista tähän päivään. Mutta eikö hellu mä rei.